lähtee käyntiin, mappi numero 2, sitten korvalakkikastajien pikki, eli treini, ja miksi peistä on puolella valita aloituspuolen siis, ja CT-puoli ihan perinteisesti mennään. Miksi peistä tosi vakuuttava Mirage, ja selvä, parempi joukkue Miragessa tässä näin, katsotaan, miten korvalakkikastajat sitten on treeniin valmistautunut, varmasti jollain tavalla kertoo sen pikannut. Sitten lähdetäänkin pistoolikierroksen 4-1. Se tuppi, no kyllä se sitten kääntää rätykin peelle, miksi veisti puolelta, kun Aiviin päällä kolmelle kaverin menossa. Vähän vahinkoa sinne Joonas saa poppiin, en tiedä, ottiko tosta hypyistä laspoja tai ottaa, kun... No, Aiviin työntää lalli siellä sitten suht yksinänsä puolesta, ja burgerit putoaa kauniin, entry sinne, niin Asaita noissa murre vähän treidaa hommaa tonne Joonaksen tonne sähkölle, mutta Asaitti on avoin, ja nyt siellä nimittäin paikat tulossa lentällä. No, lentän lalli kuitenkin tuosta tiputtaa. Raty vähän vahinkoa saa sinne, niin, mutta ei mitään sen kummallisempaa. Oi, no nyt Raty tiputtaa, ja Hyny löytää kevyyn tuolta popista. Murretteet tänne saitle tippuu Hynylle kanssa. Hyny ja Lassi sitten pommii tuon kuin Räty, ja kolme vihollista pitäisi ottaa. Ei tainnut kittejä olla miksi peistä puolella. Hynykin spotaattu nyt, en tiedä. Kahdesta kaverista tietu mellussa, kuitenkin heti valmiina ei saa. Vähän nyt mitään jätky. Toisen aikaa kutittelee, mutta saa sitten rädyn pääsee, että löytää korvalakkikastajat sitten pistoolissa parempi 1-0. Joo, tossa itse asiassa samaan aikaan kattelin, että jahas, mullahan on väärinpäin tää vanha kunnon robleema, eli väärinpäin nää puolet, joten mä aloin ihmettelemään, että mites tää nyt näin. Ja tosiaan korvalakkikastajat nappaa ensimmäisen ja tyylikkää sieltä ensimmäisen rundin, ja Lendalle sieltä tulee AK:ta ja Esalle myös, joten katsotaan miten näillä sitten lähdetään suorittamaan, onko pikku feikkiä tuohon aalle päin. Ja sinne onkin itse asiassa kaikki CT ja tyypit onkin siellä ottelemassa, kun Joonas sitten pomppaa päälle ja heittää siitä sitten päähän myös. Ja nyt on sitten näillä pistoleilla kyllä varmasti mitään vaikeaa tehdä, koitetaan varmaan jonkunnäköistä fragia sieltä hakea ja koittaa olla fiidaamatta sitten rahat Joonakselle, kun päähän tulee. Mutta onneksi on kypärä päässä, joten ei satu. Vähän kuin pyöräretkellä. Nyt sitten näköjään Tero Baseen mennään ihmettelemään. Joo. Joo, se on kuitenkin käristys, että siellä vissiin on miksi veisi pelaajia ottamassa portaikon alapäässä. Ja varmaan näin rutkuun olisi kyllä vähän lähteekin hakemaan sen, niin siitä toveriksi tullut toinen rutkuttelija, eli Hyny. Hyny ja Mäkkymppi ja pommi räjähtää varmaan swingataan tuonne taas. Swingataanko sittenkään? No ei haluta niitä Mäkkymppejäkään antaa sieltä, niin onhan siinä tietenkin ihan liivit, kypärä ja vähän granaattejakin taskussa, niin kyllä sekin saattaa tulla jossain vaiheessa purasemaan takapuolesta, kun on se pyssy vähän trauottu, tosi 600 per tappo on kyllä aika vörtti aina. No, se päätös tehtiin siinä, niin bonusrundi ja sitten korvalakki kastajalle on 2 AK:ta siellä Lendalla ja Esalla, kun sitten ihan 4 M4:sta ja pomasi. Miksi peisti poisti jonkun verran utiliteettiin. Totahan sitten korvaksi kastaa vähän hitaammin sitten tähän kierrokseen. Alle heittää tätä kamaa kyllä heti alkuun, että saadaan miksi peistiltä noita granaatteja beitottuu poispäin tuolta puolustuksesta sitten, kun se varsinainen hyökkäys tulee peille päin. Travissiin lähdetään vähän painottaa. Kevyllä tosissaan repus ei enää mitään ja yksinäisen B-saitin puolustajan viimeisen linkkinä siellä seisoskelee jillailee ton valkoisen takan. Nyt kuulee varmasti, että vähän granaatteja on tulossa. Ehkä yrittää vähän peleitä, että vähän saa vahinkoa Joonakseen, mutta kyllä sieltä kilisee ja Esaha laittaa sitten lallin pois tuolta kierrokselta. 3v5 retake olisi tulossa ja taitaa tässä vaiheessa olla parasta vaan todeta, että lähdetään pojat säästelee ensi kierrokselle. No, tää on ihan kuin eri joukkoja, että kattaisi nyt korvatki kastaa, että tähän treeniin tullut, että ainakin vähän äkäisenä tuosta Miragesta lähtenyt liikenteeseenkään tämä kolmannen kierroksen sieltä, niin niin sanotus bonusrundit vaan jatkuu, kun umppin 2 Mac-10 siellä. Vielä on pankki rupeaa nousemaan vähän yli 5 000 joille, ehkä 6 000 joillakin korvalakkikastajien pelaajilla. En tiedä, ihan kuin eri joukkuetta katkas tosissaan, että jos ottaisit noin hudit pois tuosta, noin en välttämättä tietäisi, kenestä olisi kyse. No, joo, sitten, niin. Kyllä se on ihan eri joukkueen näköinen, ja nyt siellä sit tosiaan sitä massia on, vaikka siihen autosnipaan, jos siltä tuntuu. Voi olla, että näillä varmaan mennään vielä vähän aikaa eteenpäin. Hynyllä vielä toi Mäkkäri on siellä kätösessä ja ei välttämättä lähde sitä vaihtamaan. Katsotaan nyt, että mikä on homman nimi. Sitten taas, minkä näköistä takua olisi nyt tarjolla. 0-3 tosiaan korvalkikastajille ja ensimmäinen karttahan meni sitten
Mixed Wastelle aika reippaasti, kun Räty laittaa lendan siihen matalaksi. Ja nyt sitten tullaan kovalla vauhdilla tänne popista kolmen miehen voimiin ja katsotaan mikä on nyt peliliikko, kun Joonas nappaa murreveke. Siellä on kyllä on puolustajia paikalla, mutta ei nyt ihan niin vakuuttavasti sitten anna kyytiä kumminkin korvalakikastajille. Nyt kuullaan kyllä G-pykit täältä. Ja on tieto, tiedetään. Ja G-pyllä tulee vähän kuumat paikat, ei koeta pikkasen takapakkia tästä näin. Mun tumppi käytössä, mä en tiedä viittiikö tota sitten lähteä säästelemään. Mäköjään. Joo. Parempi, ei mitään tosiaan. Ehkä se, että saisi just innokkaan Joonaksen, vaan tiputettu tuossa Joonassa sitten. Oho. Aikamoisen movementilla kyllä heittää kevyyn päähän vähän onneakin mukaan tuossa. No ja korvallakin kastajat sitten. Näytti vähän tiukalta menosiin sähköllä, mutta kyllä ne frekin faasit löytyy neljäs kierros hyökkäyspuolelle. Ja niin kuin 100 kertaa puhuttu treenissä aikaisemminkin, niin 5 hyökkäyspuolella on jo hyvä. Ja kaikki siihen päälle tosi hyvä. Ja viiennes rundissa pelataan, niin kohta ollaan se tavoite korvallakin kastajien puolesta todennäköisesti saavutettu, kun siellä 3 dessoa ja 2 pekkaa granaatteja ja 1 savu mikrofeitin puolella. No, alhaan sitä lähdetään hakemaan vähän rakkautta. Esa, tippuin noin dessut taas toimii. Dessu toimii. No, tilanne vähän tasoittuu siitä, niin kevyykö laittaa Dessu kaveriin matalaksi. Nyt Joonas sitten painaa vähän takaisin. Tää ja Joonas sitten rätyykin siitä. Tää kolmannenkin tähän rundiin nyt on lallistakin. Info lallista topilla pyörimässä. Tää on tämä painetta Joonas vissiin haluaa. Tän fragin ihan mielellä. Luikata itse tuossa sähkölle. Lalli sitten lähtee perääntymään. Hynyn pommi kanssa B-lää. Nyt voi sattua. Nyt voi nimittäin sattua. Tähän ei oltu hereillä Hynyn puolesta nimittäin ollenkaan, kun 1v1 ja mennään Lalli. Valli ja Dessu, ei liivejä vastaan Joonas M4. Jonkun verran kamaakin repussa. Aikahan on vaikka ja mihin aktiviteetti, kun yhtä ylälle vaikka välillä alkaa Lalli tästä herännyt, niin taitaa just hyvin luikauttaa tuohon alas. Kyllä Joonalle ei ole käristystä ja nyt mitään voi. Nyt ilmassa näkee Lalli ja kääntää sitten viimeinen kierroksen silti. Mutta on ne kyllä Dessut vaarallisia, kyllä pakko sanoa. Tää on kuulostaa kuin rikkinäiset levyltä, että toistaa samaa, mutta kun nää kaverit vaan jatkuvasti yllättää myös näillä Dessu-ratkaisuilla. No, viides rundi korvallakin kastajille sitten ja miksi vestikin. Oston poika se 2 bossia otettu Rätylle ja Lallille. Räty vissi konnopuolelta oli tonne vihreille kautta melluun pyörimään. Joo, että mistä kyllä alkaa. Ne aina kyllä kuumottaa vähän noin Dessut, kun Joonas nappaa hyvä pikku boosti heitetty siihen Joonakselle tietoa ja on, että siitä varmaan on tulossa hakemaan. Kepi nappaa kumminkin sieltä B-puolelta Hynyn pois. Niin sanottu Hyny B tipahtaa sinne ja nyt sitten 4v4 taittuu tää tilanne. Ja kyllä tää varmaan Aalta nyt saattaa näyttää kuitenkin. No, hyvin hätistetty kyllä Lenda ja Joonas pois tosta A-mainista. Katsotaan, nyt tullaan takaisin sieltä. Nyt tulee jo vähän päähän sitten. Ja Joonaksella tulee tiukat paikat. Siitä pitäisi varmaan kohtaa osua, kun siihen tähtäimeen, jos joku siihen sattuu. Otetaanko ihan easy ja sitten Mixed Wastein puolesta, kun Lassi aloittaa sitten ottaa murren pois. Ja nyt on sitten aika yksinäisenä kaverina burgeri tässä ja tästä pitää kyllä nappaa. Joonas kumminkin treidaa hienosti. Ja Räty sitten kattelee täältä, tuleeko ketään tähtäimen, ei varmasti tule. Nyt on kyllä vaikea paikka, toisen toi A-saitti on kanssa hyvin vaikea lähteä riiteikkaa. Niin monta eri kulmaa paikkaa, missä olla piilossa. Ja nyt sitten kumminkin kepi nappaa lendan pois. Ja tää on ihan doable homma. Räty pomppii tonne Heaveniin, kattelee, että onko siellä ketään. Taas on ottaa tuikuista sitten kepyn veke, joten nyt alkaa kyllä. Joonaksen 4. häkki tohon kierrokseen. 6 rundia pelattu, Joonas 12 häkis 1381 ADR. Eli yksi häkki ja yksi kilautus M4 per kierros, kun ollaan 6 kierrosta pelattu. Joonas vissiin tosissaan heräs ton äskeisen matsin jälkeen. Ihan hyvin näyttää Mirakin loppupuolellakin, mutta se ei ihan riittänyt. Ja nyt ihan selvästi otti joukkueenkin reppu selkää ja totesi, että kyllä me tästä treenistä nimittäin voitto ollaan grindaamassa, kun korvat kastajat 6 kierrokseen. B-rykähän näyttäisi meillä olla tänään tulossa. Ai. Kepy ankkurina. No, nyt on info tästä hommassa rotaate tullut jo. Se ottaa paljon vahinkoa, mutta ei tipu vielä kuitenkaan. No, koska laulaa, kavereet tippuu ja lentää sitten kepy sieltä pois päin.
Lennon melkein jää. Tippuu tosi matalaksi. Hyvät naatit kyllä vastaa molemmin puoli. Ja ollaan kuitenkin toi CT-päätös saatu haltuun. Mixed Westin puolelta. Ihan duoble lähtee tästä näin, mutta kyllä ruveta pikkuhiljaa kyllä näitä korvakkikasteja pelaajia vähän pakotettua poistua noin Esatiputak murre sieltä, kun hyvä afterplantti on korvakkikasteille tähän näin. Jotenkin tuntuu, että jätkät vaan saa kättyä kovin paljon näitä pelaajia, mutta ei tipu kuitenkaan 1v1, nyt Lalli kuulee, että missä Lassi lataa. Pommi on kyllä tikittänyt jo jonkun aikaa tuossa defaultissa, no en tiedä, Lassi kyllä piikkaa hyvin, onko vielä aikaa? Menee vähän tiukoille. Kyllä taitaa ehtiä, joo. Hyvä riteikki Mixed Westin puolelta sitten tuota. Hyvin kaoottinen tilanne, korvakkaasti oli tosi paljon kontrollia tonne CT-päätyy asti, mutta kyllä se sieltä vaan niinku ihmeen kaupalla Lalli laittaa AVP:n laulamaan ja voittaa sitten ensimmäisen kierroksen Mixed Westille. 1-6 korvallakin kastaa, että tätä johtaa, kun lähdetään rundille 8. Tuntuu jotenkin, että vähän lähti sitten innokkaasti korvallakin kastajien kaverit ton plantin jälkeen sitten niinku työntämään tonne CT-puolustajia kohti ja jäi sitten ehkä muutaman kerran vähän niinku housutkin nilkoissa siihen, kun sit taas meinaa Joona spottaa sieltä kyllä tän Lallin veke, mutta katsotaan vielä, että miten se tästä näin etenee. Nyt on Joona sitten lähtenyt kattelemaan tonne jo Ulofiin vai mikä se nyt olikaan sinne päin, ja nyt kähtää kumminkin sitten varmaan tonne B:lle tästä kääntämään, sillä pommi siellä oottelee jo. Mutta Geby nyt yksinäisenä puolustajana on ollut kyllä useasti täällä B:llä, ja katsotaan saako tällä kertaa tähän minkään näköisiä apuja. Ainakin Liekki nyt on mukana. Ja se poltetaan se alalippa siitä. Ja rotate tulee, ja tää kyllä on hyvin pelattu kyllä sitten. Oli hyvin pelattu korvalkikastajilta ja hyvin aavisti, että mitä tässä on tapahtumassa. Kun sit taas kahteen itse asiassa. Kun sitten taas siellä on MP9 kanssa Geby tulossa ja nyt on tiukat paikat tuolla aivin puolella, kun Esa sitten polttaa sieltä rätyä pois, mutta räty nappaa kyllä äkäsen avikkashotin sieltä ja nyt sitten on avaimet on kyllä Mixed Westin käsissä ja katsotaan, että mihin ne riittää kyllä. Joonaksella hyvä paikka täällä, mistä lähtee sitten kattelemaan, kun sitä pommia ottaa kiinni. Ja nyt tulee vähän naattia sun muuta ja kohta, mutta on pakko mennä. Ja siihenhän se sitten Joonaskin tipahtaa. No, oli vähän paha paikka, mutta näillä mennään. Että kahdella avikalla lähtee nyt sitten Mixed West pelaamaan seuraavaa kierrosta. Joo, ja kyllä tosissaan bossipelaajat on ollut kyllä ison roolissa näissä ensimmäisessä 8. kierroksessa, että ollaan saatu paljon impactia varsinkin treenin CT-puolella, niin se on tosi paljon helpompi pystyä lukottamaan tosi pitkiä linjoja noin bosseilla, että helpottaa sitä poistamista huomattavasti. Ja kuten tallu näkemyksessä, Westit viimeiset 2 kierrosta itselleen kääntänyt. Kiitos avikoiden. No, kuitenkin runnu numero 9 sitten, ja Joonas vähän hakemassa bossipikki tuonne aalle, ja löytää rätyn, no Lalli sitten treidaa hänet. Oijes päijes. 4-4 lähetään ja murrelle vahinko murrekin tosissaan konnuun peruuttaa ottaen Esaa. Sitä burgeri painaa Lendanen, painaa samaan myös Lassi ja yhä yhtäkkiä Hyny onkin yksinäisyydessä 4 vastaan. Info taitaa olla. Lalli nimittäin vähän yritti sinne laittaa avikan kutia, mutta ei tällä kertaa se Hynyä löytänyt. Tiskalla savuissa ja ei tää Lalli itse asiassa nähdä tuolta tänne, ei burgeri sen tai sänkkäri on kiinni. Ja kuitenkin hyvä shotin ottaa sit burgeri, mutta tällä kertaa enempää siitä ei irtoa. Ja Mixed West sitten 3 kierroksia taitaa olla korvallakkikasta ja pikkusen puolustoa pakotettu. Tässä vaiheessa saadaan sieltä kyllä 4 rynkkyä, jos halutaan oikein pakottaa, mutta ei tässä vaiheessa mitään 6 rundin hyökkäyspuolella otettu, niin ei ole mitään syytä pakottaa tommosia jostain ja lähdetään 3 tekijällä, Dessulla ja Glockilla liikenteeseen. Jonkun verran utiliteetti, eli joku set piece tästä niin sanotusti nähdään, minne päin. Maalle päin vissiinkin. No, sieltä näköjään Joonas sitten tipahtaa palvelimelta pois. Että tapahtuu samaa Gebylle. Joo. Jahas, nyt oli mielenkiintoinen kyllä servuratkaisu. Mitä tekee sitten Räty ja Lalli, kun kahteen nyt ja Räty kumminkin sitten kääntää sitten vielä kahteen vastaan yhteen tämän tilanteen ja nyt kävi kyllä mielenkiintoiset
mielenkiintoiset täällä. En tiedä minkä näköisiä ongelmia oli, mutta eiköhän näistä nyt sitten Lalli vielä nappaa Joonaksen pois, joten tää oli tää rundi siinä. Eiköhän oteta sitten pikku paussia, ootellaan ja katsellaan, että miten tää tästä selviytyy. Toivottavasti nyt joku nappaa sen paussin sieltä päälle. Niin... Joo, sieltä pausen päälle. Pausen päälle lähtee sieltä, niin ja joo, kyllä. On internetin kautta, kun internetin kautta pelataan, niin näitä yhteisongelmia välillä on. Ja... Tuota, tai sehän tästä näin. Huijauksen estosta johtuu nämä tiputukset. Okay. Riippeltä siellä kysytään, mutta varmittavasti kierroksella oltiin vahinkoa jo tehty. Niin tuota, huvelepelu tai sääntöjen mukaan ei pitäisikö lottaa. Että tuota, vahinko oltiin tehty jo ennen kuin jätket tippu servulta. Niin. Joo. Joo, näin se yleensä näin menee. No, kato, kevykin pääsi sitten takaisin palvelimelle ja unpauset sitten. Vissi koppoli lähtee liikenteeseen. Joo, sitten ostanut sen itselleen bossin mun kavereekin. Kyllä se 5 000 abatteja rallaa plus miinus molemmilla. Niin. Molemmin puolin, niin kyllä se tosta urvakkikasteelle tulee. Nämä on aina internetin kautta ikäviä juttuja, mutta näitä aina välillä tapahtuu. Aina välillä tapahtuu ja sen takia tuo replay-mahdollisuus yleensä on. Mutta. Homma jatkuu sitten rundilla numero 11, ei kyllä paperilahakierros meni aivan oikein kuitenkin, et sieltä sitten. Ekova joukkue hävisi, no mutta joo, kuitenkin mennään eteenpäin, jos miksi voi sitten 4 kierroksia ottanut. Kiintyksen korvallakin kastaa vielä tosi kunnioitettavassa 6 kierroksella hyökkäyspuolella. Sen taas vähän mainissa otetaan boostia Joonakselle ja Joonas sitten kiikaroi sinne. Aivi kautta Mellu kautta vihreä taakke. Missä nyt sattuu ne puolustavia pelaajia olevat agertaivissiin, ketään sieltä taidaan löytää. Ei ole hirveen innokkaita mainipiikkaajia sitten miksi kvesti puolella ja tupeaa jonkunnäköistä kontrollia Lallin puolesta. Tietti koppiin kulma. Nyt nähdään nimittäin siellä pari kaveria mainissa ja Lalli viffaa shottinsa lentarankaseen. Kyllä noista. Ei siinä mitään. Niin se oli voima korvallakin kastajille. Voimme lähteä valumaan tonne suihkuille päijäs. Sieltä on 2 vaihtoehtoa, joko B:lle tai popista alas A:lle. Otan minkäs sitten lähdetään valumaan. Vähän sitten infopuskuun tulee sitten burgerin puolesta Ivy, että koitetaan saada vähän tietoa, kun menetettiin yksi pelaaja. Mikä homma. Sieltä niin nähdään yksi kaveri linämässä savuja vähän antaa lentolle vahinkoa, mutta tämä ei haittaa, kun tämä on feikki. Tämä voi itse asiassa toimia mixer-vestiä vastaan, kun rotat lähtee murrelt B-saltit pois. Ja kyllä sitä B-lle taitaa lähteä, yksin sen puolesta taas kevyysit siellä on. Ja tosi paljon lentää utiliteettiin vastaan mixer-vestin puolesta, että tämä toimii tämä burgeri aivipusku tosi pahasti heit vastaa. Saatiin niin sanotus väärää infoa tosi paljon. No, ei siinä mitään kipuporaa. Savoi burgeri kuitenkin ton lendan feikikin rankaisee sieltä pois. Mennään kun on 4-3 ja miksi peistä puolelle. Pommi ei ole vielä kiinni. 20 tsekkaa tosissaan kellossa. Ja Kepy voi tehdä isoja pelejä. Tästä Kepyhän menee tekemään pelejä, mutta ei leuvän Lassi toi defaultti, että läntinen. Ja sit mystisesti vaan kääntyy 2 häkkiset, niin Esa 1-4. Paljon vahinkoa murrelee Kepylle, mutta 100 tarvitaan. Sanoo yksi ystävämme, jota joskus aikoinaan ja sen mukaan pitää pyrkiä elämään. Gunsry teki miksi pestille, joka pääsi tosi hyviin paikkoihin ennen koko hommaa alkoi. Hauska kierros. Joo, ja nyt on kyllä korvallakin kastaa, että nappas ton hyvin vakuuttavan alun jälkeen. Nyt sitten se kuusi sitten rundivoittoa ja sitten Mixed Base nyt nappannut 5 rundivoittoa putkeen tossa, että kyllä hyvän näköistä tekemistä nyt sitten Mixed Bastillä, kun alkutakkuilujen jälkeen, ja onko nyt sitten Aallet ihan rehellisesti tulossa. Tää hyökkäys, jonkunnäköisiä smokeja ainakin siihen heitellään, ja katellaan, että mistäs voitais tulla. Sieltä on kaikki infotyönnetty B-puolella, että siellä käytiin 2 hakemassa Kepyä, että on Popi yläpäähän päässyt. Rotaträtyt sitten lähtee tuonne A-puolelle, että sinnekin saadaan 4 pelaaja. Saa nähdä sitten, kui hereillä ollaan korvallakikastajien puolesta tähän, että Kepyytän infon työntänyt näin pitkä. Nyt kuulee kyllä varmasti ihan. Kuulee varmasti, että joku on hynny, kuitenkin on pyssykäässä ja Lassikin lisää. Nyt voi Kepyä tehdä pelejä ja Kepyä ei saa tehtyä sen enempää tosta noin. Tosi paljon infoa tähän vaiheeseen rundiin. Sinänsä se ei vielä mihinkään vaikuta. Katsotaan sitten, miten tätä hommaa. Lähdetään burgeri lähtee työntämään aiviin, kun Joonas hereillä. No ei ole Joonas hereillä kaunis. Hyvä kooli, burgeri lähtee työntämään noin saaveen vahinkoa hynnylle, mutta reidotaan kuitenkin pois. No, vielä on kierrosta 50 sekkaa jäljelle. B:lle päin sitten lähtee korvalakkikastajien juna maassa. Katsotaan, herääkö räty tähän mahdollisuuteen herää. Saa nähdä vielä,
ollaanko siellä hätää siihen vai mennäänkö vehtyyn vai jalastella. Näkyy rätyviltä, ei tätä shottia connecta. Vesaitsi hallussa, kaunis shotti, hynyy kuitenkin tosiaan, vähän vielä pysäytetään tätä pommin ottamista, pakotetaan korvat kastajat siitä, niin yksi savu käyttämään. Tankki on tulos murrelta. Katsotaanhan sitten, kun bossit lukottelee näitä pitkiä linjoja. Paljon jää murre tekemisestä nimittäin kiinni. Joo, kyllä tää Esa ja Lassin kyllä tehtävissä on hoitaa tää rundi, mutta hyvin tiukalle. Nyt nähdään kyllä, nähdään käsi siitä ja siihen sitten Lassi tipahtaa, kun Esa sitten ja hoitaa sieltä. Esa hoitaa, hoidetaan kyllä pois pelistä ja räty sitten voittaa tän rundin. Mixed Wastelle, kun siellä on taas sitten tipahtanut joku pois servulta yllättäen, joten nyt on kyllä ongelmia. Olikohan sama kaveri kyseessä vai... Ei ole sama kaveri. Burgerin tipahti sieltä, mutta sama ongelma. Sama ongelma kyseessä siellä, niin että yhteisongelmia ton anti-cheatin kanssa, niin sehän niitä ei kattele ollenkaan. Ja se tulee sitten ilmoitus vaan, että ole hyvä ja laita AC päälle. No, toivotaan, että tää oli tän BO3 viimeinen yhteisongelma noiden asioiden suhteen. Että tosi iso pusku B-puolta, hyvä kooli kevyltä tähän rätyisiin messiin, vähän supportaa ja käydä työtä tuolta lippojen välistä infot, ja siellähän ketään ollut. Saatiin sitten burgerin vapautettua tentämään sitä aivia. Sieltä vähän rankasemaan saatiin sitten motitettua korvalakikasteen hyökkäys. Siinä maini ulkopuolelle ja no, lopputulos oli siinä peille päästiin kyllä, mutta rätyiltä tosi tärkeä shotte siihen, että saatiin vielä vähän pelattua aitaa. Joukkue tovereille, rundi numero 13, halli ottaa tuplat mainiin! Ai, toi syö miestä! No mitäs siinä nyt silleen kävi? Aika moni. Maini kävi huono takaa vaan, ei siinä mitään sen kummallisempaa. Ei tää pommii tosta nähdä lalli, kyllä burgeri sitten antaa tuolta. Vihreän takan näkee Joonaksen, Joon vähän treidaa hommaa sinne, niin murre Joonaks kuitenkin hynyy sitten yksinäisyydessä. A-mainissa lähtee pikkukulmasta haastamaan näitä bosseja, mutta no, kuten kuvasta näkyy, tolleen siinä yleensä käy, kun pitkän matkan pikkukulmista kyse. Ja no, Lallille siittiin tuplat sitten, varmasti nauraskelee, että oho, tulipas tommonen heitettyä tohon kohtaan. Mikäs siinä, vähän huono on säkään totta kai korvalakkikastajien puolesta, että tolleen pääsee käymään, mutta nyt kävi näin, en mahan mitään. Pikkuselle puolikkaalle, no joo, Forselle pakotettu korvalakkikastajat sitten sieltä, niin kaksi tekkiä, kaksi AK-ta, yksi Mac-10. Ja miksi Vestorissa on tähän treeniin herännyt viimeiset 7 kierrosta voittanut putkea? Teka korvalakkikastajat otti 0-6 etumatka, mutta nyt tulee sitten 3 miehen B-peliä tähän näin vähän haistellaan, alkaa olla selvän tämän korvalakkikastajan ratkaisu. No niin, nyt kun mä tulin nähty, nyt tulee Ratina ja Pätinen kepuostetaan, tosta yksi mielellään ainakin ottaa, no onne kaveri supporttaamassa murheittain hyvää poltoja. Sitten Joonaksi siihen, niin toi granaatti vähän tekee vahinkoa, vaan lendaa. Ei sen enempää. Ja stuntti takaisin. Katsotaan mihin nyt sitten lähdetään luikauttaa. Poppitorni varmaan mennään. En tiedä, no, mentiin poppitornilla alaspäin. Hyny ei jäänyt tätä tornia oottelemaan, vaan sinne luikauttaa. Asaittehan näyttää tyhjältä, mutta sieltä Lalli sit löytää itse AWP:nsä kanssa hyökkääviin. Burgeri varmasti kuulee tänään, että nyt on sandwiches kaveri. Ja eikä sieltä kohtaa info tästä seinusta nousevasta. Pelaajassa Lalliksi kyllä Lassi. Lalli lentää Lassi. Lililille. Liikaa älliä servulla tällä kertaa mielestä. Ei se mitään, kielijumppahan aina. Ihan hyvä juttu. Miksi vei sitten 8. kierros putkeen? Ja joo, kyllä tästä kaoottisesta alusta, voi kyllä sanoa, että 8 putkea tähän näin, niin jätket varmasti ihan mielellään ottaa, tai ottaisi 9:nnekin tästä nämä korlakkikastajat sitten. Vähän hyytyneet tohon noin, kun 6 kierrosta saatiin eteen. No, pelataan kun puolet vaihtuu, niin pelataan tää viimeinen kierros sitten ensiksi. No Jonna sitten hyvälle ottaa tuolla Kriegillä sitten rätyyn tohon seinustalle, ja missä oli voima korlakkikastajille. Sitten joo, siellä ollaankin sitten levenää sähköllä, että murre 2 painaa siitä, hyny lopettaa ton sekoilun sitten siihen, ja burgeriltaan tuli itse tänne sänkkäri. Hynykö painaa tosi kovaa duunia siitä, ja Lassi ei kato burgeri yhtä ei pääse yllättämään siitä, niin kevylle 1v3, ja tähän on pakko yrittää, sieltä tullaan läpi tulikiveen, ja minkä kaiken kivaa. Sitten tiputtaa hyny, ja 2 HPC itse Lassia. Lassi ei saa tietää, että nyt ei tarvitse tehdä yhtään mitään ylimääräistä, kevy on pakko tätä yrittää. Haistelee ja mietiskelee, että missäs niitä puolustajia mahtaa olla. Taisi kuulla Lassi tuolla Olofficeli, okei, yhdessä toi info, katsotaan sitten mistä se toisen saisi. No, ei siinä mitään, ihan hyvä yritys kevyeltä, mutta korvakkikastajat sitten lopettaa sen mixed waste 8 rundin putken ja nappaa itse 7. Ja pakko kyllä nostaa, vaikka tosissaan vähän hyytyikin korvakkikastajat on pois, kun 7 rundin hyökkäyspuolella tosi paljon. Et,
Tää on vielä ihan korvallakin kastajalle menossa tää kartta vielä toiseksi, kun kuolet vaihtuu. Jon 107 ADR 17 häkkiä tuohon noin hyökkäyspuolelle. Toi on tosi iso suorittamista. Miksi Blasti puolella sitten vähän tasaisempaa siihen rätyy 14 häkillä. AVP laulu. No, puolet vaihtuneet sitten. Miksi Blastille savu, valo ja Pekka ja 4 kelloa. Nyllä CZ on muuten uspeja ja liivejä korvakki kastajien puolesta. Hyvin samanlainen pistooli näyttäisi olevan mitä oli. 15 kierrosta sittenkin, että kaksi kaveria vaan kattelee ja kolme työntää tuonne Aiville pommin kanssa. Lähdetään hyökkäystä, näköisesti päättyy, kun Lallilla rupeaa laittaa granaattia lentämään. Sinne niin savut palot lähtee, savut lähtee tuohon konnun eteen. Siinä on pikku gäppi kyllä, Tesa voi tosta ehkä rankassa. No, räty kuitenkin sitten kärkänä hyny ottaa alas Lassi. Kulkerit reidaan pois, päijäs. Lentäkin myös painaa, lentää pari sieltä niin ja nyt on nimittäin info molemmista kavereista. Lenda laittaa kolmannen tähän kierrokseen, kun murre jää 1v5. Sitten. Ja Joonaskin napauttaa yhden päähän korvalla kasteja tasoihin. 8-8. Joo, hyvä. Korvalakkikastajien puolesta niin pääsee nyt tasoihin tähän ja pääsee myös tääkin puolisko alkamaan vähän samaan tyyliin kuin viime puolisko, eli hyvän näköisesti ja ihan niin kuin eri joukkue, mitä nähtiin sitten vähän aikaa sitten, että tuossa otti kyllä vähän aikaa nenukkaa ton 8 rundin verran ja nyt taas sitten ehkä heräilee sitten vähän eri fiiliksellä tulee mukaan pelailemaan, kun sieltä itse asiassa Joonas tulee kattelee tähän popin alle. Että ketä sieltä löytyy, vähän kuulee varoituslaukauksia kyllä, mutta ei mitään sen isompaa, siinä on kyllä oottelemassa burgeri sitten, jos sieltä joku tulee ja hyny nyt kyllä katsoo tämän B, koittaa lukottaa tämän B ja saakin siitä tarvittavan määrän, kun sieltä viimeisetkin hyppää silmille, mutta kyllä sitten Lenda hoitaa edellisen rundin tapaa kyllä Kepynkin pois ja Esa Burgeri, joten tässä on kyllä hyvän näköinen korvalakikastajien puolustus siitä tähän ekolle. Ja nyt sitten katsotaan, että mitä näillä umpeilla ja MP9 sun muilla niin saadaan aikaiseksi, kun sieltä on AK-ta tulos vastaan. Ja nyt sitten kunnon osto ja siellä on parit fläsyt ja smokea kumminkin. Ei ihan kaikkia herkkuja, ei löydy tästä kakusta, mutta eiköhän näilläkin ihan hyvä soppa saada aikaiseksi sieltä longiin. Vähän niinku tää pistoolirundin tyylisesti, niin käydään tonne pari kaveria venaileen tuolla muualla. Ja nää kolme kaveria mennyt seikkailemme tänne longin puolelle. Ja sieltä smokea tulee Lassin eteen. Jos täältä sitten saatais tätä hyökkäystä hidastettua. Sen enempää ainakaan noita kamoja nyt ei saatu peitattua pois, mutta hyvän näköinen Natti. En nähnyt kevyt ollut. Popeissa, että hyppäsi Joonaksen yli ja sitten Joonas löytääkin ilmaisen häkeisiä mies oli voimasti korvakin kastajille. Ja vähän minuutti kellos, kun lähdet pikku kontaktipeliä sitten tuolta Aivin puolelle työntämään. Lassikin mainii spottaalle, että tää voi sattua. Siellä ei hirveästi silmiä ole kyllä sinne Aiviin päin. Ja nyt siellä sitten kontakti saadaan, Esa tippuu siihen, niin lentää ja Lassi vähän ottaa puolustuksen, lentä painaa. Toi lentä on herännyt tosi hyvin tossa puolivälissä tähän peliin, kun rätyy sitten tuolta A-mainista 1v3, ja varmaan lentäjät löytää, kyllä löytää, 1v2, homman nimi. Pommi on kyllä siellä Aivin puolella hallussa, ja sen tajuaa tässä vaiheessa varmasti Joonas kohtapuoli, kun tää savu hälvenee täältä näin. Siellä räty luikattelun itseään tuohon sähkölle, onkohan hynyllä siitä käristystä, ei taida olla, kun vähän zoomaillaan tonne tänkärin puolelle, näyttää vähän kylkeä siitä, niin no, hyny sit kuitenkin rätyn painaa siitä, niin pois se korlakki kastaa, sitten kaksi numeroisia lukuihin, kun 10. kierros käännähtää taululle. Joo, ei toi pistoletakuun toteutus ei ainakaan nyt ihan hirveen hyvä ollut, ja Lenda ollut tosi pirtein noissa tärkeissä kohdissa tässä puolestavälissä tätä ottelua, että pakko nostaa kaari 12 häkkiä vaan, niin ollut kyllä tosi tärkeitä häkkejä, että ei numerot ei ankerä koko totut. Näin justiinsa, kun nyt et varmaan, onko tulos pikkasen sitten suoraviivaisempaa hyökkäystä. Joo, popis tipahtaa alas pari kaveria ja Lenda on kyllä valmiina, mutta murre nappaa sen hänet pois sieltä ja sitten Lalli ja kumppanukset lähtee kyllä tekemään täällä työntöä, mutta nyt on vähän tekemätöntä paikkaa ja sieltä murrekin tipahtaa sitten sinne poppiin, joten ainoastaan Lenda tipahtaa tällä rundilla, joten tässä ei nyt sen ihmeempiä sitten vahinkoa tehdä korvalakkikastajille, kun nyt sieltä tulee sitten avikkaa Joonakselle ja Rätylle, joten katsotaan, että kumpi tämän sitten tästä vie.
Ja katsotaan, onko tulossa mitään minkäännäköistä fightia tähän. Rätu ainakin lähtee kyllä haastamaan. Meinaa löytää sitten lendan siitä, mutta ei kuitenkaan. Nyt vähän Joonasta kyllä polttelee. Vähän kuumottaa, mutta ei sen enempää. Ja Joonas ja muut lähtee kyllä taas kattelemaan, että ketäs täältä löytyy. Ja se nyt on kyllä tosi aggressiivista pelaamista, kun Esa käy vähän kattelemassa tuolla aamenissa. Ja selkeästi nyt halutaan niin kuin hallita, kun Rähti nappaa Joonaksen pois. Ja nyt on Esakin sellaisessa spotissa tässä näin, että kohta alkaa kuumottaa. Ja siitähän sitten Keby nappaa tärkeen siitä Esasta. Ja Lassi sitten kattelee täällä vaunun perkoilla ja kohta tulee varmaan nallia naamaan, kun Hyny sitten täältä konnektorin kautta koittaa tulla. Mutta Lassi kumminkin nappaa sieltä Kepyn pois ja se 3-2 tää tästä kääntynyt räty on kumminkin hyvällä pelipäällä ton avikkaansa kanssa ja murri sitten Hynyn pois ja nyt on sitten sai aloitettua tän Tero-puoliskon rundivoitot myös Mixed Waste ja rahaahan löytyy kyllä jonkun verran korvalakikastajien puolelta ja sieltä avikkaa otetaan ja vähän tällaista rikkinäistä ostoa, mutta katsotaan mitä tällä sitten saa aikaiseksi. Joo, tykkäsin tuossa viime rundin niin korvalakikastajien ideasta, että lähdetään kolmen läjän etupihalle niin kontrolloimaan sitä niin ja hakemaan sitä mainiin haltuun, pakotetaan Mixed Waste kauemmas. Se ei oikein vaan toiminut, että siinä ei ole semmoista backup-plania messissä, että jos se ensimmäinen niin kohtaaminen jääkin tuommoiseen vähän tuommoiseen ensimmäisen maailmastamaiseen tuommoiseen Strange Warfareen niin sanotusti, niin tuota katohan, ei ollut semmoinen backup plan, niin jäätiin katohan, missä Joonas on nyt tuota avikkaansa kanssa. Joonas on popissa avikan kanssa. Nyt ehkä mielenkiintoista ratkaisusta, ehkä yksi mielenkiintoisimmista. Jos tuntuu siltä, niin mikä siinä? No, katsotaan mitä Joonas tuosta saa aikaiseksi. En tiedä, ei kyllä varmasti kevyä oota, että siellä bossi on. Polttaa kyllä hyvin kaverin pois. Nyt etupia kontrolli taas hallinnassa, mutta jotain pitäisi saa sitten, kun Poppi pitää mainiosta ja Popistahan sitten kynsiä hampaa taistellaan, ottaa nousekoopin kevyyn kyllä sitten pois. Laittaa tän toimimaan kyllä, mutta tuota rakkaat Golnova pelaajat, älkää yrittäkö tätä uudelleen kotona, kun burgeri sitten vähän tasaa tän homman tiputtumalla Lassin tuolta Aivista. Ja tää tekee paha, kun etupihakontrolli on, niin tahtaisi niin jotain ottaa vähän, kun Aivipuoli ollaan hävitty. Joo, no se lähtee sitten CT syvään lainiin ottamaan vähän kiinni, kun aamainista noussaa jo. Esa kuitenkin rännyti, mutta Lalli leikäristi, kun Esa pomppii siellä ympäri ämpäri. No, Burgeri Joonaksen kuitenkin tuolta CT-päädystä löytää vanhan pommineesta. Nyt nimittäin pommikin spotataan, Murre tiputtaa Esaan, 2v2 hynyilee lendalla. Pakko oli olla nimittäin jollain kaverin sakset tuolla A-saitilla, sen verran kuitenkin tähän rundiin laitettiin. Jos ei oo, niin hyhyh, vaikea riitäkin jätkille tulos, Burgeri ja Murrets. Laittaa pommi tuohon stopille ja lähtee molemmat tuonne Aivin puolelle. Joku verran otiltettiin kuitenkin korvalakikastajien puolelle. Tää on ihan tehtävissä on, mutta ne kitit olisi hyvä löytää tässä vaiheessa. Tässä vaiheessa, kun löytyykin lenda takataskuja eteen. $400 pihdit. Ja sit varmaan lähdetään kyllä kohpuoli ottamaan kiinni ja luotetaan siihen. Niin no, katso siitä saadaan kuitenkin. Murro kyllä käveli tosi lähelle. Ja nyt Murro pelataan oikein, niin tätä ei voi hävitä. Hyny painaa kuitenkin. Hynyhän painaa kuitenkin ja kovaa oli luotto siihen niin, että Murret tulee tuolta vanhalt pommit luikaattamaan. Tämmönen pläntti kuitenkin kaveri olisi voinut esimerkiksi Heavenslappi. No joo, edelleenkin. Satoi tuhansia asioita ja väliin se pitää just noissa tilanteissa vaan valita yksi. Ja se on se tai se ei ole se, että silleen mahan mitään. Kaikki ei voi pysty katsomaan. Kaunit ja tärkeät kaksi häkkiä Hynyltä tuohon kierrokseen. Hynykin sitten 14 häkkiä nousee KD-tasan 1. Kyllä, ja tällä hetkellä me ollaan sitten menossa sinne Deciderin. Katsotaan vielä, tässä on vielä muutama rundi jäljellä. Burgerin kumppanukset lähtee nyt kyllä aggressiivisesti tappaamaan tätä pihaa haltuun, mutta lendahan on siellä valmiina. Murre kumminkin tiputtaa kyseisen kaverin ja katsotaan, että no siellä Lassi nappaa Murre, joten kyllä tässä on niinku tää on kyllä hyvin pidossa ainakin tuntuu olevan. Ja katsotaan, että no Hynyhän sieltä sitten löytää. Löytää Geby, joten räätynyt yksinäiseen taistelijaan siellä. Siellä. Joo, me saattaa puhkoa sinne tässä vai. No, ei ole vielä ohi tää peli, mut tykkään nyt kaverilla tommonen itseluottamus itteensä, että tuota. No, katsotaan sitten saako räätynyt isoa pahaa säästöä. Joonas kyllä haluaa ton puukon, nyt tää oli jo toinen yritys, kun kaveri pyörii terävien esineiden kanssa tossa vihollisen edustassa. Ja en tiedä mikä Joonaksella on nyt homman nimi. Ihan
vähän JV-tyylistä tommoset bossin pelaamista. Pelataan noit vähän tommosiin omituisiin paikkoja bossilla ja laitetaan toimia sit puukkokäs heiltä aina kuin mahdollista. Et tulee kyllä ihan toi länsinaapuri yksi parhaimmista avikkapelaajista mieleen tästä Joonaksen tyylistä tässä treenissä pyöriä. Räty sitten pitkällä säästöllä vielä hengissä täällä 27 HP:lla A-mainissa. Jukkurulakki kastaika tosissaan, mikä tosi hyvä raha tässä näitä kolmeen pyssyyn pitäisi saada ensuunnille ainakin säästettyä, että saadaan sitten Esalle ja Lendallekin jonkunnäköistä kivaa tykkiä käteen tuohon rundle numero 23. Totta kai olisi se kiva rätyltä saada toi bossi kädestä, ettei se miksi veisi puolikas, kun täys loss bonus on, että 3400 on tulos tästä rundista, mutta puolustoks taitaa mennä ja päästään korvalakki kastaa sitten 14. 13. Nyt ensin 13 ja ensuunnista puolustolla sitten 14. Mutta joo. Ja totta kai voi tuohon ostaa ympärille, kyllä siellä saataisiin burgerille kevyille AK-t ilman kamaa murrelle, kyllä joku verran utiliteettiin lalli joutuisi sitten jotain heikompaa ottamaan, mutta katsotaan mikä on päätös, kun se on herätin bossin ympärille. Ja kyllä sinne lähdetään ostamaan sen ympärille. Tosiaan, ja luotetaan siihen, että siltä impactia saadaan tähän rundiin laitettu. Joo, katsotaan mitä tää saadaan. Räty lähtee kyllä näköjään tätä longia piikkaamaan. Siellä olisi kyllä, täällä ei kyllä kauheasti ollut lassia tai kumppaneja kyllä kattelemassa. Tai avikkaa itse asiassa ollutkaan, että tän saa kyllä katella tänne aika rauhassa, kun tulee hyvän näköistä naattia. 35 HP jää enää lassille. Ai toinen että. Toinen oli oma naatti vaan, mikä vähän. Se näki, että savun läpi tuli kaverikranaatti sieltä, niin vähän säikähti ja osui tuohon lähin seinään ja tekee sitten itsensäkin hieman vahinkoa. Että ai että. Vähän unluiki Lassille, no ei mitään, kolme läjällä Mixbest sitten lähtenyt tuonne Aivi taas pakottamaan. Ja valo tulee siihen, niin kaverit enää mitään hyvää joukkoja pelaamista sieltä Joonakset ja Lassilta. Että kaunis yhden valo, Aivi Peak. Yksinään sitten Räty vaan ihmettelee siinä vaiheessa, kun näkee muutakin kuin valkoista, että haalo, missäs meidän pommimies on, ja kyllä tosiaan aggressiivisesti on, kun tämä pelailee, Esa ja Lalli sitten ottaa yhden, Esa painaa Lallikin sieltä, niin Räty taas säästely hommissa, tällä kertaa vihollisia kolme hengessä, ja aika paljon samaa verran kuin viimeksikin, että 45 sekunnin säästö sitten tulossa. Joo, ja sitten on vihollisia neljä hengissä, ja katsotaan sitten, että nyt ainakin kohta tulee hyny kohta selkään ja Esakin lähettyvillä, joten nyt on aika semmoinen tilanne, että lähdetään tonne. Varmaan onko säästön paikka sitten Mixed Wastelle vai lähdetäänkö sitten ostelemaan? Varmaan nyt jonkunnäköinen säästö tohon tulee. Tai sitten ei, kyllä haluta näköjään voitais tapella. Oho, katos vaan. Joo. Katos vaan. Kolme Galilei AK ja Dessu. Korvakki kasteen sitten ihan tosi hyvin mennyt. CT-puoli tossa noin, se 2-2 M-nelkku ja avikka. Meille päivissä lähdetään kutittelemaan, mutta tästä olisi jonkunnäköinen haisu, kun Hynylle ei ole se kiva pikku setupi tuolla alalipalla. Jonas ottaa sotiin, lähtee karkuun Hynylle ja siihen poltoja pitää pyssyä käs, niin mikä siinä sitten? Mä tykkään tästä Joonaksen CT-pelaamisesta. Tämä jää niin kuin ympäri karttaa joka rundilla aina. Tämä on ihan sama, miksi meistä ei ole mitään niin kuin varmaa tietoa heti rundin alkuun, että missä Joonas tulee. Tietää vaan, että jostain se aggressio tulee. Ja kovalla prosentilla kaverin näitä CT-puoleen agropeleillä bossilla on kyllä kääntänyt korvalakki kastajille. No, missä jonkunnäköistä BX, kun tämä asiat haluttaisiin lähteä heittämään, kun kaverit on granaatit käessä. Burgeriin hieman vahinkoa. Kolme vahinkoa tekee tuo granaattia, Esa sitten osuutaan. Osuutaan Kalilla, kun Esa sitten rädyn rankaset tuolta Olofin huulilta. Nyt ne kamat sit sinne peille lähtee. Tätä ei vissi enää feikkipeli pelaa. Burgeri menee omaa valoa, ai. No, Hyny painaa sitten B-Title iso duuni, niin kevyen vähän tasoittaa tilannetta, mutta jää sitten yksinäisyyteen. Kalili kädessä, vihuja on 4, pommi tästä olisi tosi tärkeä, ja sehän se saadaankin. No, 800 lisää seuraavaan kierrokseen, miksi veisi tosissaan täys loss bonus, siihen 800 kylkeen. Rahaa sentään AK-t kätöisiä kaikille, ei tajan bossirahoja, kevyille ehkä bossirahat hyvänsä käy. No joo, bossi liivillä. Vai riittääkö ihan siihenkään? Ei tai ihan siihenkään riittää, tai ihan AK-in lähteä tähän liikenteeseen. Loput pitäisi ottaa tonne. Kyllä se on vähän semmonen homma, että viime karttahan taisi mennä Mixed Wastelle 16-9, ja nyt näyttää siltä, että tääkin moppi olisi menossa sitten korvalakkikastajille vuorostaan sitten 16-9. Mutta katsotaan, tässä on vielä voi tämän pelin kääntää, ja nyt ollaan itse asiassa, onko sitten vähän nopeammalla tahilla tulossa ollut tänne. Viimeksi tässä kävi huonosti, mutta katsotaan miten
nyt ollaan pitkälle päästy, ettei kukaan ole tipahtanut, ja nyt sitten näyttää kyllä hyvältä sitten Mixed Wastein puolesta. Kevin nappaa lendan sieltä savuista pois, ja Hyny ja kumppanukset koittaa lähteä miettimään, että miten tätä nyt sitten lähdetään selvittämään. Joka puolella savua on, ja sieltä tulee Kevykin kattoo oikein aggressiivisesti ja pistää käden lipalle, ja sitten vielä osuu kumminkin. Joten tässä on nyt vähän paha paikka sitten. Pottaa kyllä Joonas sieltä murre, mutta Lassi hyvin treidaa pois. Mutta nyt on tieto, että missä on Lassi, joten tästä ei varmaan mitään ihmeempiä enää tehdä. Asekki taitaa olla vähän edessä ja koittaa katella, että missä niitä vihuja, ja sieltähän se Lalli löytää Lassin sitten, niin siitä mennään sitten. Miksi et pistele 10. kierrosvoittoa? Vähän kärkäsin jinksata sitten. No joo, vähän kärkäsin jinksata, mutta ei ollut karvaakin kastaa ihan hereillä tommoseen nopeeseen peliin, että kaverit pääsee melkein pommijunalle ennen kuin eka pyssyfaitti ollaan otettu. Et ihan hyvää peliluku, miksi veistettiin, tai arvattiin oikein, että tuota etupihasta ei hirveämmin tällä rundilla tapella. No, ei se mitään. Kokeillaan sitten uudestaan. Viisi pitäisi vielä ottaa, että jatkoille mentäs ja jatkoilla sitten ratkoi jotain. Rundi kerrallaan, kun rundi 26 sitten. Ja nyt melkein jää Hyny Lallille. Ottaa vähän vahinkoa, joutuu käyttää polttosa. Ja sitten on muuten poltot käytetty korvalakkikastajien puolesta. Savun jäsenet löytyy vielä Lassilta ja yläilipallahan Hyny. Lyökö Joonas, sitten laittaa bossin laulamaan. Mistäs Joonas tällä kertaa otti tosta sitisen päältä tonne mainiin, ja kyllä tää kaveri on niinku ihan koko ajan sun naamalla, ihan joka puolella karttaa. Et tosi järjestävä pelaaja pelata vastaan, varsinkin silloin kun sillä osuu. Et tuota. No, Hyny sitten Lallin tiputa kävi työntää tuot lippojen väliin, siihen ei oltu valmiina, ja pikkuhiljaa rupee sitten Mixed Wastein hyökkäys kohenemaan. Nyt ei oo jätkät yhtään hereillä, kun molemmat kattoo Ivyn päin. Rätyentry tosi tärkeet, kaksi tästä näin. No, tuosta varmasti harkoisjutellaan korvalakkikastojen puolesta, että miksei ole meillä silmiä mainissa. No, rätyhä kiittää näistä näin sitten, ja allahan kyllä tämä hyökkäys lähtee. Ja sieltä pikkuinen haju alkaa olemaan, että konnon puolella nimittäin lihuja. Lassi, hyvä pikku. Lassi on tosi kovaa tuossa A-saitin päällä tehnyt siitä, niin isoja häkkejä. Nyt ei ole burgerihereillä, kevyillä 1v2. Lenda tietää, toista kaverista ei ollut tietoa, mutta sille ei ole mitään väliä, kun Lenda painaa kevynkin sieltä sitten. Ja ladies and gentlemen, mennään lempikarttaa sitten ratkomaan, kumpi on parempi, eli seuraavaksi olisi Inferno tarjolla. Joonakselle tosissaan hyvin JV-mäinen suoritus, tosi aggressiivista, ärsyttävää AVP-pelaamista, ja mikä siinä kun osuu, niin tollehan voi laitella. Räty nousee omassa joukkueessa sitten 21 häkkiin, on kahdella viimeisellä tärkeällä entrylle, mutta se ei riittänyt tänään. 16-10, ja kyllä korvakki kastajat sitten pikku välinukahuksen välissä, niin tuota ottaa treenin vakuuttavasti, että jos sitten Mixed Wastein oli selvästi parempi Mirages, niin kuin korvakki kastajat selvästi parempi treenissä.